10 minutes, every morning, no excuses. This is Leslie. She doesn't know it yet, but 4 weeks after starting Home Pilates plan, she's looking fire in bikini. She started this plan to get in shape for vacation and serve body all summer. It's only day 20, and the results are already showing. She saw how cute these Pilates accessories are, and she had to have them. These Home Pilates workouts made her muscles burn in the best way. No pricey reformer, no excuses, just 15 mins a day. Now she's turning heads on the beach, and all her friends are jealous of her body transformation. Girl, it's time for you to get your body snatched and toned too. Tap the screen to start a challenge. Okei, tämän mun videon idea ei missään nimessä dissata tätä upeata naista, vaan mä haluan puhua siitä faktasta, että tätä kehoa ei olla rakennettu noilla 10 minuutin kotipilates-haasteilla. Oikeasti taustalla on vuosien kovaa salitreenausta ja siihen vielä päälle oikeanlainen ruokavalio. Tällainen markkinointi on todella harhaanjohtavaa, jossa huijataan katsojaa, että olisi joku oikotie tollaseen kehoon tällaisilla söpöillä pilates-tuotteilla. Koska kuvitellaan, että sä ostat tämän söpön setin ja treenaat 20 päivää 10 minuuttia päivässä. No kappas kummaa, kun sä et näkään niitä tuloksia. Sä alat miettimään, että musta on oltava vika. Sun menee kokonaan motivaatio, sä et edes halua enää yrittää. Sen lisäksi, että lihaksen kasvattaminen vie aikaa enemmän kuin 20 päivää, 4 viikkoa, mitä helvettiä. Karu fakta on se, että sä et kasvata lihasta tällä treenillä. Tällainen sisältö luo todella epärealistista kuvaa siitä, miten kehoa muokataan. Vahvistetaan sitä illuusiota, ihan niin kuin meidän naisten ei muka tarvis treenata kovaa saadaksemme tollanen snatched and toned body. Ihan yhtä lailla kuin miehet, meidän naisten pitää liikuttaa sitä rautaa siellä salilla ja edetä nousujohteisesti siinä treenissä. Mä haluaisin sanoa, että on täyttä mutta mä myös haluan korostaa sitä. Jos tämä motivoi sua liikkumaan, pitämään huolta itsestäsi, antaa ehkä sulle hyvä fiilistä, kivan harrastuksen, niin go for it. Se on hyvä juttu. Mut mä halusin tuoda sen faktan tähän, että sä et saa kasvatettua lihasta näillä, etkä tollaista kehoa. No niin, nyt mä lopetan vauhkoamasta. Mitä mieltä sä oot? Mä haluan kuulla. Onko tää harmitonta markkinointia vai toksista fitness-sisältöä?